kostoliikenteessä helvetin paljon vituttaa se, kun ajaa vahingossa pikkasen liian kauan pitkät päällä. Niin sitten kun se tyyppi, jota kohti sä oot ajanut, niin tulee sun siihen lähelle, niin se läväyttää pitkät valot päälle. Kun siitä ei mitään hyötyä, se vaan aiheuttaa vaaratilanteen. Eikä se voi saada siitä mitään kiksejä, kun se ei tiedä, kuka siellä toisessa autossa on kosto liikenteessä ei hyödytä ketään. Todella ärsyttävää. Pieniä ovat ongelmani.